Uskonnon ja tieteen suhde on hyvin keskusteltu aihe, ja aika monet kristityt korostavat sitä, että tämmöinen konfliktiteoria ei ole paikkansa pitävä. Eli he hyvin monesti näkevät, että usko ja uskonto eivät ole tiedettä vastaan. Ja tässä sitten he korostavat usein esimerkiksi sitä, että miten Galileo Galilein kohtelu kirkon toimesta oli lievempää kuin maineensa, ja miten Galileita vastustettiin myös tieteellisestä näkökulmasta. Samalla tietysti voidaan nostaa esiin, että he Brunosta vähän vähemmän selittävät, että miksi näin on käynyt. Mutta perussävy on kuitenkin se, että he ovat varovaisesti sitä mieltä, että uskonto ja tiede sopivat hyvinkin yhteen ja jopa tukevat toisiansa, ja he näyttävät tässä monesti sitä, miten joku voi olla sekä kristitty että tutkija. Että on jotain nyyttoneita ja muita vastaavia. Ja tämmöiset nimekkäät starat sitten selittävät, että on yhteen sopivaa olla tieteilijä että kristitty. Mutta tämähän tietysti nyt on ongelmallinen juttu, koska se, mistä minä yleensä puhun, kun minä sanon, että uskolla ja tieteellä on ristiriita, niin on se, että jotenkin se tiede kelpaa kaikissa muissa konteksteissa, paitsi siinä Jumalan ja uskonnon aiheessa. Ja se näyttäytyykin sillä tavalla, että jos joku esimerkiksi niin kuin lähtee sanomaan, että no, tiede ei koskaan voi tutkia uskontoa, niin mitä nämä oikein sanoo? Sanooks nämä, että kaikki mahdolliset teologiset jumala-aistijutut on paskaa? Näitten on pakko, koska jos nyt mietitään empirismiä, niin empirismin perussävynähän justiinsa on se, että me saadaan tietoa näiden meidän havaintojemme kautta, ja sitten jotkut kaverit sanoo, että hei hei, jumala-aisti on olemassa. Ja jos jumala-aisti on olemassa, niin se tarkoittaa sitä, että olisi olemassa periaatteessa mittalaite tai joku muu menetelmä, jonka avulla saadaan empiiristä havaintoaineistoa Jumalasta. Ja jos näin ei ole, niin mikä ihmeen jumala-aisti se sitten on? Ja tämä niin kuin avaa sen, että tässä on jotain tosi tosi hämärää. Se hämärryys onkin se, että kun sä kuuntelet näitä suuria filosofeja, jotka uskontoa puolustaa, niin ne on just sitä mieltä, että no niin, no se tiede on tosi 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 validi tapa hankkia tietoa, mutta ei tässä ja tässä aiheessa. Ja tässä nähdään just se, että kenties teismi voidaan yhdistää sillä lailla, että on ristiriidatonta uskoa Jumalaan ja tieteeseen samanaikaisesti, mutta samalla unohtuu se kaikista relevantein, eli no, Jumala ei ole mikään muuttuja yhdessäkään keskeisessä fysiikan teoriassa tällä hetkellä. Kaavoista löytyy massa, mutta jotenkin Jeesusta ei löydy. Siellä ei löydy mitään Jeesus-vakiota tai Jeesus-muuttuja tai mitään muutakaan, mikä vaikuttaisi meidän ympäröivässä todellisuudessa yhtään millään tavalla. Eli mun näkemys on se, että uskonto on jotain, joka ei selvästi ole tieteellistä. Ja muutenkin mä näkisin, että no, uskonnon ja tieteen konflikti, niin meidän täytyy miettiä, että mitä se uskonto on. Kyllä ainakin mä näen, että kreationismi kuuluu uskontolokeroon, ja siinähän on nyt ollut vaikka mitä meneillään. Et munkin elossaoloaikana mä muistan, kuinka kreationisti teki tämmöisen oikein massiivisen evotutkijoiden tappouhkailukampanjan. Väittäisin, että tässä oli kyseessä jonkinlainen konflikti jonkinlaisen tieteen ja jonkinlaisen uskonnon välillä. Eli tämä konfliktiteoria tavallaan siivoo aika paljon pois just sillä, että siinä uskontoa käsitetään tällaisena isona klusterina, joka sitten kategorisesti tekee sitä, tätä ja tuota. Mutta ehkä oleellisin juttu onkin se, että on aika turhaa miettiä, että onko uskonto ja tiede konfliktissa. Itse minä esimerkiksi tiedän, että uskonto ja ateismi ovat konfliktissa ja hyvin mielenkiintoisella tavalla konfliktissa. Eli sellaisella tavalla suoraan sanoen, että kun meillä on se Jolkkonen, joka jotenkin kuvittelee, että hän voi ivata sillä, että hän tekee kirjoja, joissa hän selittää isona teesinään, että ennen oli parempia ateisteja. Että entiset ateistit, niin ne tiesi, että no niin, nyt niiden täytyy angstata, ja ne tiesivät muutenkin suhteensa, ja ne tiesivät, että niiden arvo syntyy siitä, että ne hyödyttää kristittyjä, ja sen takia uusateistit ei täytä mitään semmoista funktiota kristitylle, mitä vanhan ajan ateistit on tarjonneet, ja Jolkkonen on pettynyt, että ikävä vanhoja ateisteja. Mä voin ateistina sanoa, että äläpä sure, Jolkkonen. Minään aikana ei ole ollut sellaisia kristittyjä, joiden kanssa kommunikaatio olisi ollut ateistille millään tavalla
hyödyllinen tai tulisi olemaan tulevaisuudessakaan millään tavalla hyödykäs. Et me selkeästi nähdään, että jos on olemassa semmoisia ateisteja, jotka on jossain määrin hyödyttäneet niin teistäjä, niin no, te teistit olette meille ateisteille täydellisen turhia yleisesti ottaen, että eipä ole asenteellisesti eikä tieteellisesti tullut hirveästi, että ei ole jossain näkynyt vaan nyt niitä Jeesus-muuttujia ja kaikki teidän asenteilu meidän suuntaan on aina jotain helvetin vittuilua, niin kuin noi kirjatkin. Että niissä on muotoiltu sanavalinnat kohteliaaksi, mutta sisältö on silleen, että tietäkää paikkanne ja totelkaa. Ja tää on iso asia, koska mä näen selvästi, että mun ateistin on aika tärkeää huomata, että uskonnon ja ateismin välillä on konflikti. Ja sitä konfliktia lähes väkisin rakennetaan nimenomaan sieltä teistien päästä. Eli jos puolustaa itseensä tai loukkaantuu tai suuttuu tai jotain, vittuilee takaisin, niin militantti ateisti. Ja se on se ongelma. Ja sit mä tavallaan lähden, että tämä on kysymys, jota ei voi täysin itse asiassa irrottaa siitä, että onko esimerkiksi ateismi tieteellinen hypoteesi vaiko eikö ole. Ja tää on yllättävä, koska tää johtaa semmosiin tieteenfilosofisiin oivalluksiin, joita ei ihan hirveesti ole nostettu esiin, vaikka kenties pitäisi. Nimittäin aika monet sanovat, että ateismi ei missään nimessä ole tiedettä, koska tiede ei voi tutkia Jumalaa, mikä on just se kannanotto siitä, että kappas, se ei selvästi ole se jumala-aisti ainakaan mikään järkevä konsepti. Ja jos ruvetaan miettimään, niin onko näin? Vastaus on, että riippuu aika kovasti siitä, että miten me tiede määritellään. Ja jos me otetaan esimerkiksi fallibilismi, niin on aika selvää, että ateismi voi falsifioida löytämällä yhden havainnon Jumalasta. Ja tämä on oleellista, koska on olemassa semmoinen ajatus, että tiedettä on kaikki, mikä on falsifioitavissa, mutta ei ole vielä falsifioitu. Teismi tunnetusti väistää kaikkia falsifiointikriteerejä, ja ne jopa leikkii sillä, että se pitää kiertää se koko kysymys, että se on jotain naturalistien sisäistä peliä. No, ateismi on falsifioitavissa. Ja mä näkisinkin, että ateismin tilanne on siitä jännä, että jos meillä on semmoinen tieteen filosofia, mikä korostaa tutkimusohjelmallisuutta, niin silloin ateismi on heikoilla, mutta niin on teismikin. Sitten jos meillä on filosofia, missä korotetaan tällaista falsifioitavuutta, niin silloin teismi on heikoilla ja ateismi on tosi vahvoilla, koska periaatteessa tämä video, mitä sä näet tällä hetkellä, on korroboratiivinen testi Jumalalle. Jumala voisi tulla tähän videoon vierailemaan silleen, että moi, mä oon tässä. Ja se voisi jotenkin todistaa olevansa Jumala semmoisella tasolla, mikä ylittäisi meidän kaikkien epäilyt. Mutta se ei koskaan tee näin, jolloin joka ikinen tämmöinen sekunnin sadasosa, millä tätä ei tapahdu, niin jollain tavalla niin kuin oikeasti korroboroi sitä ajatusta, että Jumala ei ole olemassa, mikä voi kuulostaa tosi tyhmältä. Mutta fallibilistisessä näkökulmassa ei oikeastaan, this is basic stuff. Tässä ei ole silleen mitään vaikeaa tai kyseenalaista tai mutkikasta tai mitään, se on aika selkeä kysymys, että anna mulle Jumala, niin ateismi falsifioituu. Ja tavallaan, jos sitten joku sanoo, että no sun pitää todistaa se sun ateismis, niin sehän on vaan todiste siitä, että sitä Jumalaa ei voi falsifioida. Että sitä nimenomaan vaaditaan sen ateismin kautta sitä teismin kumoamista, mikä niin kuin kertoo siitä tuplana, että no niin, nyt tässä on ateismilla jotain hämärästi oikein. Tämä on vähän tämmöinen vittumainen asia, koska tämä johtaa sellaiseen twistiin, mistä kukaan ei tykkää. Nimittäin, jos me mietitään Hymin ihmeitä, niin Hymin ihmeissähän sanotaan nimenomaan sitä, että jos joku saa jonkun havainnon Jumalasta, niin silloin me voidaan aina epäillä, että onko joku hallusinoinut tai erehtynyt tai valehteleeko se tai jotain muuta vastaavaa. Meidän pitää niin kuin miettiä, että kumpi on todennäköisempää, näiden erehtyminen vai se, että on tapahtunut jotain tämmöistä hyvin poikkeuksellista. Ja tämä tietysti on semmoinen, että jos mä itse sanon, niin kyllä mä näkisin, että yksi vakuuttava todiste Jumalasta falsifioisi ateismin, eli se lukumäärä itsessään ei välttämättä ole se kysymys ollenkaan, ja muutenkin tämä kysymys helposti menee liiallisuuksiin just sen kanssa, että lasketaan niitä havaintojen lukumääriä sen sijaan, että katsottaisiin havaintojen
laatua ja luonnetta. Ja tämä tietysti on aika ilmiselvää, että se johtuu siitä, että kun me mietitään näitä Humen ihmeiden kritiikkejä, niin niitä esittää semmoiset kristityt, jotka näkee, että ihmekertomukset ja kaikki muut olisi tosi hyvä juttu saada mukaan todistusaineistosta. Ei tarvii montaa todistetta, että nämä meidän tarinat ja silminnäkijäkertomukset on hyvä juttu ja ne on tosi vakuuttavia. Se on se syy, minkä takia ne niinku ajattelee just sen, että niillä kertomuksella, mitä ne kertoo, niin niillä on pakko olla jotain väliä. Ja tämä tavallaan niinku johtaa just siihen, että me ollaan siinä tilanteessa oikeasti, että jos Hume on oikeassa, niin silloinhan tämmöinen ateismin falsifiointi on tosi vaikeeta. Ja me ollaan niin samoissa ongelmissa, mitä meillä itse asiassa on, jos me ruvetaan miettimään kristinuskon falsifiointia sillä ainoalla falsifiointikriteerillä, minkä tosi monet kristityt tuntee. Eli se, että tyhjä hauta, että Jeesus ei ole siellä haudassa, niin se niinku todistaa jotain. Ja et löydä se Jeesuksen ruumis, niin falsifioituu koko kristiusko. Tässähän voidaan aina sanoa, että jos me saadaan joku havainto Jeesuksen ruumista, niin miten me se tehdään? Ja tavallaan tämä havainnoinnin vaikeus tulee siinä vaiheessa tosi ankaraksi kysymykseksi. Ja tämä niin kuin nostattaa esiin just sen tunnelman, että jos jokin havainto voi teismin, niin silloin tavallaan ateismin falsifioituvuus on hyvällä tasolla. Mutta sitten jos Hume on oikeassa, niin tämä falsifioivan havainnon saaminen on ihan vitu vaikeeta. Ja tämä on semmoinen, että teisti ei halua taistella tässä kumpaakaan suuntaan, se on molemmissa kusessa. Ja tämä kombo on siitä outo, että se ei oikein tämän jälkeen miellytä ketään. Koska jos Humen argumentti on oikeassa, niin sehän tarkoittaa määritelmällisesti sitä, että ateismin falsifioituvuus on heikkoa, jolloin ateismi olisi tosi vaikeasti tieteellinen. Että se olisi silleen vaivoin armolla falsifioitavissa. Ja sitten samanaikaisesti teisti haluaa tavallaan näyttää just sen, että me saadaan tää tosi helposti läpi tää ihmekertomus, että ei niitä paljon tarvii, mutta sit tavallaan, jos se on niin helppoa, niin miksi niitä havaintoja ei koskaan saada? Ja itse asiassa tässä Humen ihmeistä keskustellessa, niin aika varteenotettava yksityiskohta on se, että mitä akateemisempaan keskustelu menee, niin sitä enemmän se on sitä, että ne vääntää siitä a priori todennäköisyydestä, veijesiläisestä näkökulmasta. Ja sitä vähemmän ne puhuu automaattisia esimerkkejä siitä, että mikä olisi hyvä todistettu vakuuttava ihme itsessään. Eli se huomio menee siihen, että se argumentti on viallinen, mutta sitten kun on saanut hirveän suuren vakuutuksen siitä, että yksikin hyvä ihmehavainto saattaa toimia, ja jos niitä saadaan paljon, niin sittenhän siitä tulee tosi tosi vakuuttavaa, tosi tosi äkkiä, niin no, sittenhän se Jumala ja teismi olisi hyvinkin empiirisesti todistettava ja tutkittavaa, ja sä et voi sanoa, että Jumala tieteen ulkopuolella tai mitään tällaista, right? Ja samanaikaisesti sitten tietysti, kun ne on todistanut, että tämä olisi helppoa, niin missä on ne havainnot? Ja syynä on just se, että kun ne rupeaa tarjoamaan näitä esimerkkejä siitä, että mikä nyt olisi se vakuuttava todiste siitä, että Jumala on todellinen, niin nehän menee semmoiseen ihmekirkkohihulointiin, ja ne ei halua oikeasti sanoa, että hei, me tarkoitetaan oikeasti sitä, että nämä näiden kirkkohörhöjen ihmekertomukset, missä ne ajaa autolla tiellä yksin, ja siellä on 3-metrinen enkeli, joka tarjoaa niille siunauksia ja kertoo jotain profetioita Trumpin voitosta, jotka sitten ei toteudu. Niin ne ei halua sanoa, että nämä on todisteita. Mutta ne tavallaan vihjaa, että joo, ne on todisteita. Ne ei vaan halua sanoa sitä suoraan, koska se olisi hävettävää. Ja tämä tavallaan herättää sen avainkysymyksen. Ja mun mielestä se avainkysymys aukeaa ufologialla. Niin outoa kuin se voi ollakin. Nimittäin ufologit tietää semmoisen paikan kuin Skinwalker Ranch, joka on semmoinen amerikkalainen paikka, joka oli tällainen kunnon hotspot kaiken näköiselle paranormaalille toiminnalle. Siellä havaittiin hirveä määrä ufoja ja siellä tapahtui kaikkia todella hämäriä asioita. Iso jalkakin taisi vierailla siellä. Ja siellä oli tosiaan useampia henkilöitä, jotka lyhyenä aikana tarjosivat ihan hirveästi silminnäkiä kertomuksia. Itse asiassa niin paljon, että valtiokin kiinnostui siitä ja USAn hallitus kävi siellä tekemässä tutkimuksia. Ja sieltä ei sitten vaan saatu minkäännäköistä dokumentaatiota, että tällaisia ihmeellisiä asioita tapahtuisi silloin, kun siellä on joku kameran kanssa. Ja tämä Skinwalker Ranch-esimerkki tavallaan näyttää just sen, että ei pidä laskea pelkästään sitä, että montako niitä havaintoja on, vaan että miten ne on varmistettu ja dokumentoitu.
Eli esimerkiksi Skinwalker Ranchillä oli niitä silminnäkiä kertomuksia tosi paljon, mutta kun ne ei paina juuri hittojakaan ilman, että siinä on kamerakuvaa tai jotain muuta päällä. Ja voidaankin sanoa, että mun oma selitys Skinwalker Ranchille on ihan yksinkertaisesti se, että siellä oli aikaisemmin sellaisia vanhoja omistajia, jotka ei ollut kokenut siellä eläessään yhtään mitään paranormaalia. Sinne muutti semmoinen perhe, joka sitten havaitsi niitä paranormaaleja ihan saatanasti, ja sen jälkeen se tila sattumalta satuttiin myymään semmoiselle paikalliselle miljonäärille, jolla oli tontti siinä vieressä, joka oli tosi tosi hörhähtänyt kaiken maailman paranormaalihörhötykseen. Mä näkisin, että tässä on tämmöinen tilan myyminen voitolla strategia ollut mielessä, että se on mahdollisesti alusta pitäen viritetty just siihen, että on haluttu huijata. Mutta silminnäkijäkertomuksia tuli vakuuttava määrä.